puukattu kiinni tai niinku laitettu jotain nauhaa tai muuta, niin älkää menkö niin, että ne on ihan tarkoituksella yritetty vähän niinku laittaa sinne, että ei mennä sitten. Esim. Tuossa alakerrassa on yksi semmonen kohta, mistä pääsis vielä kellarista alemmaksi. Siinä on ihan selvästi laittu nauhat, ettei mennä sinne. Mä edes kehunut kattoo tätä paikkaa. Tää Iima lähti ilman miuta. Mennään tuosta oikein. Mikä vittu? Yksi kokis. Etu. Asu. Ei vittu tiimi! Kuollut mies. Häh? Mulla on yksi tässä. Mä oon kuollut. Rapsahtaa sairaantilalla. Onko keltaisia? Kari! Punainen. Okei. Häh? Joo. Tässä. Laitais mua ite. Minä osaan tehdä. Se on vittu. Tiukennetaan. Mihin sä menit? Joo. Yksi meni sisällä. Alakivetä.
Joo. Vittu on säikeä. Mä voin sinistä. No ota vaan repusta. No mihin mennään? Mä pidän pistoolin nyt. Osumaa! Tuossa katolla. Siellä ihan korkeimmassa. Vai? Ei hammata toisiamme. Melkein. Me voimme ekaan, mulla on pistooli. Pistomies. Oot sä? Joo. Käytävää, niin mä etenen. Joo. Joo, olisiko? Puone. Puone. Kello se pöydäs pihaa. Keltainen. Keltainen. Puolu. Colt.
kohtelun kuolut jo. Lasketaanko oma tappo? Kai se lasketaan. Joo. Kirppaneekin tuossa. Mä oon vähän täpinöissä sun tänään. Joo. Keltainen alhaa. Joo, eli vasemmalla. Ei heti suuri. Ootteko te peurasia? Tässä. Kuolet puolen maassa. Ketä siellä on? Keltasi. Ai perkele, missä ne oli? Tossa. Sori. Kuol. Niiden basin lippu. Haluatko sen heta pistoolista vai? Ei mä juolan. Mä ajattelin, että tämä vaan kellarin kautta. Siellä ei vitut siellä kaista. Onko toi muuri? Siinä saattaa hyvin paljon päästä. No niin, mennään. Hei! Vittu. Tää on hikovaa. Laske. Vittu, niillä on hyvä taktiikka siellä. Se on varmaan joku 40 mennyt. Vittu, kaasu loppu. Oppa! Kaasu loppu. Mä muttiin päähän. Ei. Ei näin. Ei näin. Ei! Ei tää voi olla totta. Ei! Mä lainan tätä. Tämä on lipuja päälle kanssa. Ammukseko sut? Kuka sut ampuu? En mä tiedä. Onks tää jossain, en mä tiedä, tää on varmaan kämppiä jossain.
puskas joku Ai vittu käteen ekana. paskahomma. Täällä on jossain puskas joku piilossa. Olet siellä pelissä? Kuka? En mä tiedä. Joku on piilossa puskasta tai varmaan ehkä tuolla ikkunassa. Tai... Tuo! Missä? Siellä! Missä? Haista paskaa. Koko aika pelissä. Kuka ei vaan ampunut? Joku sulla on lasit päällä, mä en edes tiennyt. Sulla ei tos koko ajan. No onpahan. Häh? Riippuu vähän siitä, Hei, voiko kertoa informaatiota? missä se on. Tosta vaan yksi pilalle tuohon. Yläkerrossa, kerros kolmosessa on kokkaköltölykki. Melkein keskellä sitä väylää. Kun menee tonne vasemmalle päin, eikä oikein puolelle, sä voit katsoa ikkunan päin, niin ihan ylinkerroksessa. Mä en muista mikä huone niistä oli. Ylimmässä kerroksessa yhdellä ikkunalaudalla on siellä niinku semmosen Coca-Cola puulaudan. Siinä on semmonen pieni väli, semmoset niinku, siinä on puulauta siinä ikkunan edessä. Kyllä toi on. Pieni väli ja sen välin takana on kokoskerros. Jos saisi sen kakkoskerroksen hantuun, niin saada Munasvoiteeksi niin. Vittu, ois vielä muista. Ui vittu, minut. Mä en taaskaan näe yhtään mitään. Minulla ei härvetä. Pidähän sä No niin, mitä vittua me tehdään? Me voidaan laita varmasti päälle siihen. Tuot tulee äkkiä. Anteeksi, siis mukaan niihin. Ja... Tiedätkö toi kaveri tulee? En tiedä, mutta mä tarvitsen mun aseen. Onko se tuolla? Tuokas heppi vauhtia, niin käykää spaavnaamaan. Minuutti spavnii. Minuutti. Juoskaa! Uudetta juoskaa. No sehän juoksi tänne. Terve! Eetu, nopee! Mä tarvitsen mun ase takais. Mistä lähtee koko lössi saatana? Noniin. Sitten kohta takas jollain. Ois kyllä hyvä, jos näkis tälleen samalla tavalla. Ei, voit jo... Mullahan... Äijä! No niin, nyt spaavnaa. Ois minun pistoli? Mun repussa. Joo, entä kaikki nuo kudit? Se on siellä samassa kohdassa. Kittilainen. Tuli vihosia nenältä ja tee vaan säikää. Ei nopea. Nopea. Nopea mennään. Ei me oo raato. On kuollut. Joo, mutta se just spawni just alkoi. Aika, että se pääsi peliin, jos Nopea. Mitä kautta meet? En tiedä, varmaan sisään taas. Ota kellari, koska me käytiin vaan koko kellarin läpi tossa. Mä en oikein käynyt kellarissa. Tuu. Okei. Oota. Oot sä valmis? Oi saatana, huono Oisit juoksut. No niin, tuu. Mä en kuule. Ai vittu. Niin tästä heti oikein niin juokset. Vähän vaikea juosta. Nyt kolme. Enää muuta. Väri punainen. Onko edessä omia? Onko edessä omia? Tässä on meitä 2. Tuolla enempänä ei oo muita. Okay. Meitä on tästä tää kellohalusta. Laittaa oikeastaan siihen huoneemme pidemmällä. Seuraava kafeekäyttö tulee siellä vastaan. Ja siinä nyt alkaa tulla uusia.
Mikä väri? Punainen. Ja mut seinä. Ei se osu minun hyvä. Osuma! Oho. Hit. Osuma. Osuma! Onko se tarkka ampuja? Mitä vittu, onko se aluetta? Osuma! Osuma, osuma. Osuma! Ranta-alue. Toista kertaa samaa reitä. Niin. Älä. Vittu. Voi mä ampua. Tuolla näkyy. Me ei voi tehdä sun puolesta. Mä oon tiputtanut muutaman kerran metsän. Ää mitä? Niin et se menee ihan rantaan asti, mä en tajunnut. Mä luulen, että se on niinku tää tietyyliin. Joo. Voisitko miettiä? Mä oon tällä kohtaa pelannut jo varmaan 5 vuotta. Mä pystyt tehdä tälleen. Joo, siis totta kai. Mikä se RPM on? Mitä? Mikä sen full auto on? Oota. Syy verraton tähän. Se on ihan perussähkö. Mä oon päivittänyt tän tohon liipasella, eiku mitään rataslaatikko, mä en muista mikä se oli, jos tää mosfetti vielä kiinni. Kattokaa! Mitä vittua? Mennä! Käännä. Eikö se oo? Helvetin hieno. Puskit se pistoilla vittu. Ai jonkun piti kantaa. Me vaihdettiin jo se. Ai jaa. Paljon piste me saatiin nyt? Ai niin, toi 10. Siis missä se oli? Pullakolla siellä. Oliko se 15kin toi? Siinä näet tuosta luukun mihin menee tikkaat. Joo. Joo, Me ei. Vituttaa. joku keltainen tuli tästä, minä ammuin eka näin kulmaa. Joo. Sitten tuli niinku varmaan metri ammu minut ohi tosta. Sitten vittu vielä sanoi, että se osui minua. Mua ammuttiin tähän kohtaan. Mun mäki. Mä olisin, voi vittu. Sillä oli sellainen helvetinmoinen äänenvaimen, niin se kuka heitti läppää tossa alussa. Joo. Epäreilu. Ai niin, joo. Häh? Joo. Menkää.
Moi. Siellä vaan. Otetaanko ylä vai alas? Mennään ylös. Joo, mennään vaan. Okei. Ylös. Mene. Yksi menee. No, pistoi. Ulkoilta. Häh? Tota portaa. Onko sitä henkeä? Mikä väri? Punainen. Hehe. Kärkinen hoija. Juu, en oo menossa. Mä